anyone need this regard blast. That's our drop zone. Get ready. Voitto. Your primary objective is to kill them all. I've got you. Nice. Mä otan tossa boksi heti. You're near valuable intel, soldier. Näitä siellä jonkun. Mä ammuin huonosti, ne juoksi tonne vasemmalle poispäin. Tää vasemmalle? Joo, se on siinä sun etu vasemmalle. Molemmat tähyilee mua. Ne ei kiinnitä suhun mitään huomioon. Hyvä. Mä sain toisen kaustettu. Vitu hyvä. Perkensä. Se on mul. Good job. Ei. Now bring it back to base. Toinen on alempana. Downy. I'm taking fire! Target down! Okei. Okay. Tässä on puita. Se leijäli. Nice. Siin on satchelia. Se on kyllä sen verran sit matala vielä tonne niinku hospitalille. Ei me sinne hospitaaliin varmaan päästä. Ui, tässä on väijä. Mis? Edessä, hillillä, edessä. Kat. Jap. Kuviko on enemy? Taas on toinen. Räkki. Rauteittaan. Hyvä. Taitse molemmat. Vittu. Server disconnected. Hää? Siis tässä kestää super kauan, että pääsee tänne. Käynnistä uudestaan. No mut hei, me saatiin yhdet tehtävät. Se on aika bonus. Mut pelataanko me vielä tämän jälkeen? Ottavaa. Mä en tiedä tallensko se sitä nyt. Toivottavasti tallens. Harmittaa. Kerrankin oli. Valmis. Helvetin perse, sanonpa vaan. Siellä on tilanne. Kaikisen tiimi 13 pelaaja. Okei. Gas is moving in. New safe zone located. Only 10 remain. You're nearly done. Gas is moving. Enemy soldier incoming. Got gas inbound. Safe zone relocated. Gas is moving. Tää on kyllä hyvä niinku kontrollerille just se, oikeesti niinku se tähtää koko ajan niinku pään korkeuden. Mitä? Mä voin. Ei jumalauta. Vituttaa nyt kyllä ihan semirankasti. Disconnectas ja mä oon voittanut se yksi ja ottanut lopussa joku 7 killia. Se on ainoa. Tuosta tuli 3. Mä sain Duraflekäs myöskin viimeiseksi. Okei. Okay. 8 killiä näkään.